oon Jenna Suosis ja mä vastaan tänään Googlen googletetuimpiin kysymyksiin minusta. Let's hit it. Mähän en oo ikinä siis käynyt googlettamassa nimeäni. Meillä on pieni budjetti tänään. Täältä lähtee Jenny Voices ikä. Jenny on 23-vuotias, täyttää 24 lokakuussa ja vuonna 95, silloin kun Suomi voitti MM-mestaruuden. Jenny Voices. No niin, come on. Jenny Voices alasti. En haluaisi itsekään nähdä. No niin, ja seuraava. Jenny Voices, oikea nimi. Olen siis Jenny Ylä Kristina Pitkänen. Musta meinas tulla Niika Mikaela, mutta Jennystä Jenni, minulta on tuomittu. Jenny Voices. No, osoite. Mä en tiedä itekään, mä muutan jatkuvasti, joten hyvä, että mä oon perillä edes siitä, että missä kaupungissa mä asun. Next. Yes. Sit onko Jenny Voices? Onko Jenny Voices tuppaaja? No siis, mähän voisin laskea itseni jo ääninäyttelijäksi. Mä oon ollut 3 elokuvassa ja 3 TV-sarjassa mukana. Ja tässä on tulossa toivottavasti lisää. 3. Onko Jenny Voices trolli? Sanotaanko, että jos mulle trollaa, niin mä trollaan takas. Ja mä en tiedä, kumpi siinä itkee siinä vaiheessa. Onko Jenny Voices alasti? Ei, Jenny Voices ei ole alasti. Paitsi vaatteiden alla. Onko Jenny Voices? Tää on pitempi. That's what she said. Sukua Pakpalle. En ole sukua Pakpalle. Hidit! Oho. Täällä näkyy, että Kinder on käynyt tassuttelemassa päällä. Tää on käytetty nyt vessapaperina selkeästi. Sitten, miksi Jenny Voices? Mama, mäkin haluan tietää. Miksi Jenny Voices puhuu nopeasti? Tätä tulee paljon kommenteissa ja mä en tietäkseni puhu nopeasti. Mä vaan hölätän sitä, mitä sylki suuhun tuo ja sit mä meen sanoissa sekasi. Wow! Miksi Jenny Voices videot lyhyistä? Miksi tämä lause ei ole kunnon suomea? Miksi Jenny Voices videot on lyhyitä? Niin. Siksi, että Jenny Voicesilla ei budjettia. Niin, mun videot on sen takia lyhyitä, että mun mielestä on tärkeämpää ja taitavampaa se, että pystyy tiivistämään videot niin kuin silleen sopivaksi. Ja opiskele videoleikkaajaksi, niin ehkä siinäkin on mulla tarttunut paha tapa sit tiivistää niitä. Miksi Jenny Voices? Juo paljon viiniä. Ai, juo paljon viiniä. Ne on kynttilöitä. Miksi Jenny Voices? On ruskea. Tätä kysyttiin hirveästi videossa, jossa olin sitä ennen käynyt Kyproksella. Ja rusketuin todella paljon. En oo enää ruskea. Mä oon tämmönen maitosukka. Viimeinen! Viimeiset on milloin Jenny Voices? Milloin Jenny Voices aloitti tubettamisen? Mun kanava on luotu ilmeisesti vuonna 2015. Mun ensimmäinen video on kuitenkin julkaistu 2016, eli mä oon semmonen 3 vuotta tässä tehnyt videoita. Milloin Jenny Voices lopettaa? Sit kun artikla 13 tulee voimaan. Milloin Jenny Voices tekee Kinder-videon? Kittu, milloin me... Sanon niille, että ei! Siinä kuulitte. Kinder kyllä vierailee, niin kuin huomaa, niin muillakin videoilla ei hätää. Viimeinen, milloin Jenny Voices on alasti? Ei! Mä en ole! Vähän vaan. Kiitos. Kiitoksia kysymyksistä. Se slaissas just kuvaajan pään irti tässä. Kuvaaja selvisi melkein... Sä saat potkut!